säkäs, voit neito kaunoinen, isäsi maajassa. Kuin kukka kaunis suuloinen, vihreällä nurmella. Kuin kukka kaunis suuloinen, vihreällä nurmella. Lapsuutes ajan hellimmän, sä leikit kanssani. Ja olit paras ystävän ja ainoa iloni. Ja olit paras ystävän ja ainoa iloni. Muistatko, sä lauloit tän mun ylioppilasjuhlissa? Joo, sä esitit tän. No niin, no se on hyvä, että se oli tätä harjoitusta tätä vaan. Oliko? oli. Sitä silloin tiedettykään no vielä. No ei ollenkaan, että mihin showhun me joku tää meille tulee. Maailma sitten vieroitti pois meidät toisistaan. Vaan sua arvas iäti, mä muistan ainiaan. Vaan sua arvas iäti, mä muistan ainiaan. Mutta tämähän voisi niinku meistä kertoa, että maailma meidät sit erotti. No näin on, joo, kyllä se erottikin. Kun olitte ulkomailla, niin silloin ei oltu nakakkaa tällä tavalla. Niin, sitä just. Niin. Just tuli mieleen nämä ylioppilasjuhlat, niin millaisia juhlia teillä silloin ennen aikaa juhlittiin? Syntymäpäiviä ja... Ei niitä siihen aikaan ollut. Se oli vaan... Työtä vaan tehtiin ja mistä saatiin vähän sen jotakin särvintä, niin se oli... Mut kyllä kai te nyt syntymäpäiviä juhlittu. Ei juhlittu. Ei, eikö ollenkaan? Ei ollenkaan. Ei. Entä nimipäiviä? Eikä nimipäiviäkään. Entäs äitienpäivää? No sitten koululla laulettiin sitten sen Kirstin kanssa sitten äitienpäivänä. Ja... Mutta ei ollut lahjoja eikä... Ei mitään, että se oli kaikki sitä vaan. No entä juhannus? No se meni sitten Kuusjärven rannalla oli sitten semmoinen juhla, että missä kokko poltettiin sitten ja no siellä käytiin sitten ja... Ei siinä mitään muuta. Se kun kokko paloi, niin lähdettiin pikkuhiljaa hiipimään kotiin. Mutta eikö teillä ollut mitään juhlaruokia? Tai? No ei oikeastaan. Se oli lauantaina. Äiti teki sitten sen piirakoita ja sitten sen hyvän tuon paistin ja perunaa siihen. Ja no siinäpä se nyt oli. Sitten jos sattui olemaan piimaa, niin hörpättiin sitäkin vielä sitten. Okay. Ei kaikki kyllä. Minä kyllä join, mutta... Minun se toiseksi vanhin veli, niin sille ei käynyt kyllä, mutta toisille kyllä kelepas. Ai piimä. Piimäkin, niin, mutta kyllä. En muista, mitä oli sitten vettä vai mitä sitä nyt oli sitten juoksupojaksi, sitten, mitä se Aimo sitten joi. Mutta tosissaan niin kuin mitään perhejuhlia ei ollut. Ei ollut mitään muuta kuin kyllä silloin, kun äitikin niin täytti sen 50 vuotta, niin oli silloin jonkunlaiset juhlat. Mutta no mitä siellä tehtiin? No mitä siellä? Ei siellä nyt mitään kai. Siellä oli niitä naapuria, ne rupattelivat siinä ja me kuunneltiin vaan, että mitäs asiaa siellä nyt me puhutaan. Ja... Okei, aika pienimuotoiset juhlat. Aika pienimuotoiset ne oli siihen aikaan. Se oli semmoista, se oli sitä köyhää aikaa. Niin.